No niin, se on töillä. Just tuossa yritin saada Penniä tänne huoneeseen, niin nyt se pähisee otsollekin. Että saa nähdä, kuinka paljon aikaisessa noi pennut tulee. Mä veikkaan, että ne ei mene ihan sinne laskettua aikaa asti. Mutta katsotaan, mitä näiden kanssa nyt puljataan. Nyt mä lähden hommiin. Täällä taas. Puoli tuntia ehkä vajaa. Aikaa tehdä tälle kuupanalle jotain. Olihan taas aamu. Tosiaan niin Penni rähisee nyt jo sitten otsollekin. Et saa nähdä, että milloin nämä vauvelet sit syntyy. Kunhan ei synny silloin, kun mä oon töissä. Yöllä saa vaikka sitten syntyä, mutta ei mielellään kesken päivän, kun mä oon pois. Mutta eipä näitä tiiä. Eikä voi hallita. Kunhan se kissalit olisi ressaamatta. Ei sen takia sit aikaistu. Mulla onkin nyt itse asiassa sellainen homma, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt. Mulle tulee asiakas, jolle on tehty hiusten siirto. Se on aihealue, mistä mulla ei ole minkäänlaista käryä. Ja siihen pitäisi nyt sit suunnitella järkevä leikkaus. Ja sitten siihen pitää töpöttää jotain sellaista kuitutuuhennetta. Ja ollaan jännä äärellä kyllä siinäkin kohtaa, että en ole sellaista tehnyt. Tai se mitä? Hän saa nyt sitten neuvoa, jos mä en osaa. Mut näinhän se, että eihän sitä voi odottaa, että yksi ihminen hallitsee koko alan. Kaikki ne pikku nyansseineen, ei millään. Mulla on nää takkuset matkassa. Aika hyvin asu toi ottiksen väri, oikein bueno. Mut se mitä mä ajattelin näille tehdä, mun täytyy nää pestä. Niin pannaan koko kasa sinne ja sitten ruvetaan hinkkaamaan. Mä varmaan pesen nää syväputsasua. Niin lähdetään nyt siitä. Et kaikkea sitä pitää tehdä ihmisen tehdä. Kun mä oon silloin viimeis, kun mä oon odottu päästä, niin mä oon vaan riivitty irti. Onko tyytyväisiä. Et mulla olis tässä kyllä hyvin aikaa nää laittaakin. Mutta katsotaan nyt, vai teeks mä kynsiin. Kynsiin vai mitä mä teen? Vai jätänkö mä nää viikonlopun riemuks, en tiedä vielä. Se oli joku lävikkö, mihin nää saa valua. Mut kun ei oo. No siinä on nyt takkuja pyykkinarulla. Ja mitä mä ajattelin tehdä, niin keitetäänpä kahvia. Itse asiassa mä mietin, että mä voisin periaatteessa syödäkin tässä kohtaa. Tai no, en tiedä. Ehkä vähän myöhemmin. Jos mä rupean niitä karvoja asentaa päähän, niin ne on vielä sen verran märkiä, että tai siis kosteita lähinnä, että mulle tulee kylmä niitten kanssa. Mutta jahka ne nyt tosta vähän kuivahtaa, niin sit mä rupean niitten kanssa askartelemaan. Et hyvin nyt vaikuttaa sinne rauhalliselta tää väli tässä, että mulle tulee kolmelta seuraava tässä pari tuntia.
ehdin ne hyvin laittaa ja vielä syödäkin. Ei näin nyt sitten joku satu tulemaan ovelta. Se on aina tietysti vaihtoehto. Noin 4 kupillista keitämme. Mutta tämmönen sadepäivä, niin mä veikkaan, että on aika hiljasta. Ihmiset mieluummin pysyy sisätiloissa ja toimittaa asiansa sitten joskus muullon. No niin, nyt ne on kuivahtanut sen verran, että voi askarella paskarella, että mä oon nyt 3 takkua laittanut päähäni. 18 niitä mulla on tuossa hollilla. Et katsotaan, että miten monta näitä nyt tänne sitten laitetaan. Et tälleen osioittain tässä edetään. Pakko vähän kastella, kun tää vähän kuriton tää mun tukka. Pysyy helpommin helpommin hyppysissä. Et se miten mä nää laitan, niin otan tosta tupsun, jään sen kahtiin. Laitetaan tuo takku sinne väliin. Tähän väliin mä laitan kuminauhan. Tää on niin lyhyt tää tukka, että ei pysy pelkällä letittämisellä. Niin täytyy laittaa vähän lisää vahvistusta. Musta kuminauha, ihan peruskumppari. Noin. Pikkusen kiristän. Sitten mä jaan tän kahtiin. Ja sitten katsotaan, kumpikas puoli olisi niinku... Laitetaan tänne taakse. Sitten mä vaan letitän tän takun tänne ikään kuin sekaan. Noin. Sitten kun karva loppuu, niin sitten laitetaan toinen kuminauha. En tiedä, onko tämä oikea tapa tehdä nää, mutta mulle tämä nyt on vähän tällaista harrastelua. Osastoa. YouTube-opeilla. Eka rivi tehty. Ainoa mikä tässä on niinku hankalaa on se, että kädet väsyy. Koko ajan pieltä ylhäällä, niin silleen se olisi ehkä helpompi, että joku muu tän tekisi, mutta kun ei nyt ole kauheasti vaihtoehtoja, niin tehdäänpä sitten itse. Mutta kauneen eteeni sillä lailla. Tosin kaikkihan nyt ei näistä tykkää, mutta sehän taas ei ole mun ongelmani. Pääasia, että itse on havituksensa tyytyväinen. Et onhan tää vähän tämmönen askarteluprojekti, mutta ei se nyt mitään. Mullahan olisi siellä vielä punaisia ja sinisiä ja sit sellaisia ikään kuin normaalin värisiä takkumateriaaleja, että pystyisi tekemään senkin värisiä takkusia. Mut niissä kaikissa on toi tumma pohja. Täällä on joku, joka kiristää. Ei saa kirjata. Nää viimeisethän nyt sit laitellaan ihan sokkona. Koska mulla ei ole mitään mahdollisuutta nähdä tonne taakse.
Niin. Mennään nyt tällä. Että tänne tulee vielä kaksi kappaletta. Yksi tonne alempaan riviin ja sitten yksi tähän ikään kuin keskiriviin. Että toi kapenee toi hiuskohta tuossa, niin täytyy vähän tosiaan miettiä, että miten noita tonne laittaa. Siinä on tätä limaa. Tossakin on limaa. Täytyy tähän vähän uusia takkuloisia, kun noihin on jäänyt noita... Siis kuminauhan jämiä. Sitten ne on reagoinut jonkun kanssa. Ei mitään kärryä, että minkä. Ja ne on ikään kuin sulanut ne kuminauhat. Siis nämä. Et joku, joka tuntee kemiaa paremmin, niin... Mikä ne on niinku syöttänyt? Et mun veikkaus on joku muovin pehmennin, mitä on esimerkiksi samppoissa. Sitä mä veikkaan. Devade. Kalvasus. Noin. No niin, nyt kun on kissalelut asennettu päähänsä, niin nyt olisi sitten ruoka-aika. Just laittelin tuolla safkat lämpeämään, niin saan syyä. Ja sit pitäisi varmaan purkaa toi Kutrinin paketti. Sieltä tulla tupsahti semmonenkin, niin saadaan taas kisukuivasamppoota. Se on kuulemma hyvää. Niin, tai siis on hyvää, oon mäkin sitä käyttänyt. Niin. Saa sitä hyllyyn ja... Sitten siellä oli jotain ja jotain. En muista edes tarkasti. Mutta anyhow. Nyt tosiaan seuraavaksi safkaa ja... Sitten olisi yksi hiustenleikkuu ja sitten moniväri-leikkausoperaatio. Et siinä on päivä hommat. Katsotaas mitä täältä Kutterinin laatikosta löytyy. Tää on se mysteerilaatikko. Toisessa oli niitä kisupölyjä niin sanotusti. Eli noita kissapuutereita. Minä näytän mikä on kissapuuteri. Tämä on kisupuuteri. Kisupöly. Hyvä kuiva samppo. Mutta täällä mulla oli pesupaikalle kosteuttava samppo ja hoitsikka. Mä voidaan panna vielä. Pannaan vaikka tonne mulle jemmaa. Sitten mä tilasin hiuslakkaa, tämmöstä vähän kuivempaa lakkaa. Ja sitten mä tilasin testeriksi tämmösen tosi voimakkaan kuivan lakan. Täytyy kokeilla minkälainen tää on. Et semmosia nyt sitten tänään. Ei muuta kuin tungetaan nää hyllyyn ja vartin päästä pitäisi tulla nyt sitten viimeinen asiakas. Kotona ollaan. Laitoin imurin kierrokselle. Joo, ei otsukka tuukkaan nyt tänne, jos täällä on äräkkänainen. Onko täällä äräkkänainen? No kotiin on kauhean äräkkä. Joo. Meidän kuule pitäisi katsoa montako karvatonta tissiä sulla on, niin et tiedettäisi montako pentua sieltä tulee. Niin, sieltä kuule katsoja vinkkasi, että niin monta pentua kuin on karvatonta tissiä. Niin. Joo. Kellahtaisit sä mulle vähän. Vähän kellahtaisit, niin minä saisin katsoa. Niin. Joo. Ei kun koko päivä on ollut ihan okkitanta täällä. Ihan okkitanta on ollut koko päivä, niin. Joo. Tylliäinen. Joo. Oi, ihana. Laitetaan pennanen iltateetä. Siellä liikennettä, Mä susa liikennettä.
taida näkyä nyt ketään. Mm-hmm. Penni on sanonut olla, että illan tässä olohuoneen puolella. Kun hän nyt on reppana ollut sitten koko päivän tuolla möksässä. Niin saa olla nyt rauhassa hetken. Niin, otsa. Sitten se on iltaruokaa, niin sitten mä laitan Pennosen taas tonne omaa koppiin. Mutta tosiaan mä laittelen täällä teetä. Tämmönen kuin blendaaja spesiaali. Jarba mata vihreä roibos ja aromi. Tää on tosi hyvä tuoksu. Nyt on siis yrttitee. Yrttitee, mitä mä tässä nyt itselläni laittelin. On hyvä. Ja kello on 8:20. Niin tosiaan se on pian sitten kisuja safka-aika. Ja mitä mä oon tässä tehnyt, niin tuijottanut sarjaa, neulonut. Pyörinyt nettikaupoissa. Tosi ei ole kyllä varaa ostaa mitään ylimääräistä, mutta ei se sitä pyörimästä kuitenkaan. Joo. Ja huomaa, että vähän tosiaan nämä takkuset nyt kirraa. Hiuspohja ei ole tottunut taas tähän tämmöiseen painoon ja tällaiseen nipussa olemiseen niin sanotusti. Niin tuntuu vähän hiuspohjassa. Mutta eiköhän ne tähän taas sitten totu. Ja kun nämä pikkusen niin pääsee tavallaan elämään, niin sitten mä luulen, että on ok. Mutta ei tässä. Meikä laittelee teetä ja sitten saa vähän aikaa vielä olla neuloskella ja katsella sarjaa. Ja sitten mä laittelen kisuille safkat ja sitten me mennään nukkuun. Huomenna mä menen 11 töihin. Huomenna on perjantai, viikonloppu. Niin. Sitten taas huomenna mulla menee sinne 7 asti illalla, että on kanssa sitten vähän pitempi päivä. Mutta tämmösiä kaikkia nyt tällä kertaa. Ja oikein paljon kiitoksia, kun katsoit videon ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moikka!